Saunan mittaus lasiseiniä varten käy ohjeella helpon nopeasti. Tarvitset mitan, kynän ja paperia. Lasiseinien mukana tulevat alumiinilistat, kiinnikkeet, saranat ja vedin. Mieti ja katso oven kätisyys pesuhuoneesta saunaan päin. Vasen, saranat ovat vasemmalla puolella. Oikea, saranat ovat oven oikealla puolella. Ota tarkat mitat valmiista mahdollisimman suorista pinnoista. Aukosta ylhäältä, alhaalta ja keskeltä. Riittävän monesta kohtaa. Leveys ensin, sitten korkeus lattiasta kattoon. Me huolehdimme vähennyksistä. Valmistamme lasit aina tiukimman mitan mukaan. Kun pohdit oven korkeutta, huomioithan tehdäänkö se ylälasilla vai ilman. Mikäli valitset ilman ylälasia, huomioithan, että ovella on esteetön aukaisu. Mitoitukseen vaikuttaa myös lauteiden sijoittelu. Lisäksi tarkista myös oven vapaa aukko saunan puolelta. Mittaa L- ja T-malleissa kokonaisleveys, pituus ja korkeus puolimuuriin. Ilmoita aina tiukin mittaamasi mitta. Huomioi ylälasin koko vaatimukset. Mittaa L- ja T-malleissa kokonaisleveys, pituus ja korkeus puolimuuriin. Huomioithan ylälasin koko vaatimukset. Ylälasin minimikorkeus on 100 mm ja sen leveys vastaa aina oven leveyttä. Oven alle jää vakiona ilman lattiajalkoja noin 130 mm, mutta lattiajaloilla koko voi muuttua. Lattiarako voi vaihdella myös riippuen lattian kaadoista. Peruslasi leikataan 90 asteen kulmaan. Myyntimme neuvoo muissa vaihtoehdoissa. Kysy asennus- ja mittauspalvelun mahdollisuutta. Palvelemme saunan lasiseinissä. Kykylasi.fi